Moikka kaikille suomalaisille ihmisille. Tänään lähten Kreikkaan. Suomessa sataa vettä. Sää on kylmä ja harmaa. Mutta nyt minä olen Kreikassa. Täällä on aurinko ja lämmin sää. Vihdoin. Tämä on minun hotelli. Huone on pieni, mutta hyvä. Tässä on parveke. Täältä näkee kaupungin. Asun täällä 1 viikon. Sitten katsokaa näitä vuoria. Ne ovat todella kauniita. Luonto Kreikalla on erilainen kuin Suomessa. Täällä on paljon vuoria, aurinkoa ja hienoja maisemia. Minusta tämä paikka on todella upea. Mutta nyt on aamiainen aikaa. Aamulla minä syön hotellissa aamiaisen. Tarjolla on salami, kinkku, kuiva kakku, marmeladin kanssa tomaatit, makkara, vähän juustoa ja vettä ja 1 lasi appelsiinin mehua. Ja tässä on tosi upea näköä. Ja pieni kaveri, kissa, joka haluaa hänen aamiainen myös. Nyt minä kävelen lähellä hotellia. Tässä on tavallinen kreikkalainen alue. Kreetalla. Näen monta kissaa myös. Ja Kreikassa kissoja on paljon. Nyt minä menen rannalle. Vesi on kirkasta ja meri on kaunis. Ja aurinko paistaa aina. Täällä on todella lämmin tänään. Aallot liikuvat hitaasti. Vesi on sinistä. Minusta tämä paikka on todella hieno. Kävelen nyt rantan pitkin. Täällä on rauhallista. Voin kuulla meren äänen ja tuntea lämpimän tuulen. Kesällä täällä on todella kuuma, mutta maisemat ovat upeat. Satamassa on paljon veneitä ja hienoja jahteja. Meri liikuvat niitä hitaasti. Täällä on mukavaa vain kävellä ja katsella ympärille. Nyt kävelen tavallisella kadulla. Täällä on paljon kauniita taloja. Näen kukkia, valkoisia kukkia, oliivipuita ja myös kaktusia ja muut kukiat. Luonto näyttää erilaiselta kuin Suomessa. Ja tässä näkyy iso vuori. Haluaisin mennä sinne, mutta tänään oli liian kuumaa. Täällä on myös paljon hienoja huviloita. Ne näyttävät todella kauniita, mutta välillä näkee myös vanhoja rakennuksia ja pieniä raunioita. Se näyttää mielenkiintoiselta. Nyt menemme syömään kreikkalaiseen tavernaan. Katsotaan ruokalistaa. Täällä on paljon erilaisia ruokia. Minä tilasin juustoleipää valkosipulilla ja tuoretta appelsiinimehua. Ruoka tuli nopeasti, leipä näyttää todella hyvältä, appelsiinimehu on mäkeä ja raikasta. Pääruokaa tilaan kreikkalaisen salaatti. Ruoka oli todella hyvä ja nyt me jatketaan kävelyä. Minä lisään salaatin vähän oliiviöljyä. Se maistuu hyvältä. Katso, kissa menee kaupan. Kun minä sanon ennen, Kreikassa on tosi paljon kissat. Nyt palaamme taas meren rannalle. Aallot ovat kauniita ja vesi on todella kirkasta. Minä kävelen rannalla ja nautin lämpimästä säästä. Meri näyttää erilaiselta joka hetkellä. Välillä aallot ovat pieniä, välillä vähän suurempia. Ja nyt minä haluan sanoa vielä yhden asian. Olin Kreikassa viikon, mutta en kuvannut koko ajan. Haluaisin myös leivata ja näyttää lomastani. Siksi kuvasin vain parhaat ja mielenkiintoisimmat hetket. Toivottavasti pidätte tästä videosta.
Ja sitten minä taas näen kissoja. Kreikassa niitä on todella paljon. Uusi päivä tuli ja nyt menemme bussilla Heraklioniin. Heraklion on Kreetan suurin kaupunki ja saaren pääkaupunki. Bussimatka kestää vähän aikaa, circa 30 minuuttia. Matkan aikana näkee kaunista merta, vuoria ja tietää. Maisemat ovat todella hienot. Se näyttää todella uskomaton. Ja haluaisin sanoa, että se oli minun unelma käy Kreikassa. Ehkä viimeiset 5 vuotta. Katso tätä autoa. Se näyttää vanhalta ja rikkinäiseltä. Tässä on vanha oliivipuu. Se on ollut täällä todella monta vuotta. Mä unohdin, mutta ehkä se oli 400 vuotta täällä paikalla. Kreikassa on paljon vanhoja oliivipuita. Nyt olemme Heraklionissa. Kävelemme kaupungissa. Täällä on paljon kukkia ja palmuja. Ja kaupunki näyttää kaunilta. Nyt olemme satamassa. Täältä lähtee laivoja moniin eri paikoihin. Täällä on myös vanha linnoitus. Se on yksi Heraklionin tunnetuimmista paikoista. Täällä on paljon turisteja ja kaunis näkymä merelle. Kävelemme vielä lisäkaupungissa. Näemme kirkon, vanhoja rakennuksia ja kuuluisan Suihkulahden. Heraklionissa on paljon historiaa. Minusta pienet kautut ovat todella kauniita. Täällä on paljon kahviloita, ravintoloita ja pieniä kauppoja. Tunnelma on rauhallinen ja mukavaa. Nyt menemme ylös. Täältä avautuu todella kaunis näkymä. Se Venetian Walls. Minä näen melkein koko Heraklionin ja meren tästä pisteltä. Näkymä on lähes 360 astetta. Täällä on myös vanhat kaupunkin muurit. Täällä on yksi Heraklionin kauneisimmista paikoista. Kannattaa käydä täällä, jos vierailee Kreikalla. Ja myös Kreetalla. Nyt menemme kreikkalainen Lidliin. Katsotaan, mitä täällä myydään. Kreikassa on paljon erilaisia oliiveja. Valikoima on todella suuri. Niin paljon. Täällä on myös isot vesimelonit. Hinta on vain 33 senttiä kilolta. Se on todella halpaa. Nyt katsotaan hedelmiä. Kesällä täällä on paljon tuoreita hedelmiä. Täällä on myös paljon kreikkalaista suklaata. Valittavana on monta eri makua. Esimerkiksi maitosuklaa ja valkoinen suklaa ja kaikin muut. Mehuja on myös paljon. Esimerkiksi banaanimehua. Niin, mä en odottanut nähdä se tässä, mutta peksikamehu myös on saatavilla. Sitten mansikamehu ja myös kirsikkamehua ja monia muita. Osa mehuista maksaa alle 1 euron. Ja toisesta kaupasta minä löysin just Suomesta vaalioa. En mä odottanut. Seuraavat päivät olivat rauhallisia. Lepäsin paljon, otin aurinkoa, uima altaalla ja kävin myös mereltä. Yhtenä päivänä menimme laivaretkelle. Meri on todella kaunis. Pysähdimme uimaan, ruokkimme kaloja ja näimme pienen luovan. Vedessä oli paljon kauniita kaloja. En tiedä niiden nimiä, mutta niitä oli hienoa katsella. Tämän loman aikana ei kuvannut koko ajan. Haluaisin myös levata ja nauttia lomasta. Nyt on aika lähteä takaisin Suomeen.
Tämä viikko meni todella nopeasti, mutta sain paljon hyviä muistoja. Haluatteko toisen osan tästä matkasta? Kerron siinä, mitkä asiat Kreikassa yllättivät minut eniten. Minä olin todella shokissa. Ja tämän hetki asti. Osa niistä oli todella vaikea uskoa. Kirjoitakaa kommenttiin, jos haluatte nähdä sen. Ja me nähdämme jo pian. Hauska kesä kaikille ja hauska loma-aika kaikille.